kaikille meikäläisen nimi on Jon Elokson ja tervetuloa uuteen videon pari. Ja tällä videolla se, aiheena on, että kylsä kesä sieltä tulloo. Mekä saa kokeilemaan takkia. Juu, odota pikku hetki. Kylsä kesä se tulee, jos vaan jaksaa odottaa. Tuossa on plektra lattialla. ACT se plektro. Ai etnimisestä vai? Joo. Kesä tulee pikkuhiljaa. Tota noin niin. Tuskupaa se on lämpöasteita. Kesä tulee pikkuhiljaa, ennen tää viikonloppu ja sitten vielä maanantai. Sitten on kesäkuu. Siellä on 13 celsius lämminen. Ei varmaan tarvii takkia. Mä luulen, että mä menen kyllä ilman takkia. Mulla on sen verran lämmin. Joo. Mä oon. Mulla oli sopiva. Eikö sullakin ollut enemmän? No joo. Kyllä se kesä sieltä tullut nopeasti. Ja kuulemma bändit on niin iloisia, kun taas pääsee keikkailemaan tuossa loppukesästä. Popeta on julkaissut keikkakalenterin, näin keikkatapahtuma elokuussa. On jossakin keikka. Joku venetsialaiset keikka. Olisi ihan kiva mennä katsoa Popeta, mut niin, en mä tiedä missä se keikka on. Niin. Ja sit on joku metallibändi julkaisu taas joku kiertue. Ja toivottavasti nyt loppukesästä olis bändillä sitten aika keikkailla, ettei korona lähde leviämään. Ja niin. Ai että, mä odotan kesää niin paljon, että saan tehdä taas kesävlogeja ja liveitä. Tänä vuonna tulee kesäliveitä. Viime vuonna ei taas tullut. Juu. Ja joo. Kyllä. Kesä tulloo. Muutaman päivän päästä. Mitä fiiliksiä sinulla on, kun kesä tulee taas? No, se on ihan hyvät fiilikset. Vai ajoin munamarkkinoita näin kaditella? Niin, on mun silti ihan hyvät fiilikset, että kesä tulloo. Toivottavasti ensi vuonna sitten on. Kaikkia muuta pystyn tekemään kuin mennä. Niin. Luulisin, että ensi kesänä olis. Niin. Kö? Luulisin, joo. Mä unohdin ottaa repun mukaan. No. Tartteeksä reppu? En kai. Kyllä mä en varmaan jaksa kantaa. Jos ei, niin mä soitan taksiin. Juu. Mä oon aika iloinen, kun taas saa tehdä muutaman päivän päästä kesävlogeja. Kyllä me jo kovin etittiinkin sitä. Juu. Tässä on kulunut jo aika. Mutta tämä video taitaa olla nyt tässä. Se on moro.